Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa mä menen vähän maastoilemaan. Eli mä ajattelin tehdä aika pitkän maastolenkin, mutta mä sitten lyhennän niitä videopätkiä, että sitten tästä videosta ei tule niinku tunnin pituinen. Mut joo, eiköhän vaan lähetä, ettei tähän mun hölpöttelyyn kestä sitä tuntia. Eli mä menen nyt vähän matkaa tällaista ruohopolkua. Ja tänne ruohopolun kautta menen ihan vain yhdelle sorapolulle. Eli mä pysähdyin nyt ihan sitä varten, että mä voin sanoa tän. Eli mä nyt yritän puhua vähän enemmän sen takia, koska yleensä mä menen tallin maastovideot on sellaisia, että näissä ei hirveästi puhuta. Mutta tietty mä oon hiljaakin. Mutta jatketaan nyt matkaa, että päästään vähän eteenpäin edes. Eli kohta ollaan sorapolulla. Ja sorapolulla mä aion ravata. No niin, nyt päästään sorapolulle. Mä alan nyt kohta puoliin ottaa vähän ravia. Kohta voi taas kääntyä yhdelle niitylle. Brrr. Nyt aletaan kääntyä sinne niitylle. No niin, käännytäs. Eli tollaselle niitylle mennään. Mä nyt hetken aikaa kuvaan täältä hepan selästä. Täällä on kyllä niin hieno sää. Vähän kyllä on pilvistä. Mä siis rakastan ihan sikana maastoilua, varsinkin täällä niityllä. Kun oli pitkää nurmikkoa. Mä vähän mietin, että mä voisin ottaa oikeasta laukkaa, kun täällä on niin avaraa. Noni. Brr, ei mennä sorapolulle. Me nyt siis kävellään tässä sorapolun vieressä. Koska tässä on hyvä tie. Kohta voidaan taas kääntyä sorapolulle. No niin, nyt tästä mennään tuohon sorapolulle. Mä otan nyt vähän ravia. Brr. Nyt täällä alkoi vähän sataa, mutta ei haittaa. Me käännytään nyt taas tonne niitylle. Voitais hyppää tosta yli, niin otetaan vähän vauhtia. Hyvä. Hyvä, vaikka vähän osukin. No niin, mä rupeen palailemaan tallille, eli kiitos kun sä katsoit tän videon ja muista harkita tilaamista. Ja joo, moikka!